Hyvä. Tervetuloa kaikki. Tosiaan puhutaan varhaiskasvatuksen näkökulmasta tietenkäsittelytieteen oppimisesta ja mitä se voisi olla ja miltä se voisi näyttää. Ja tervetuloa myös striimissä kaikille mukaan. Materiaalit, joita näytän tänään, löytyy tuolta helloruby.com/loveletters-sivustolta englanniksi ja suomeksi Otavan oppimisen palveluista. Niitä saa kopioida, niitä saa hyödyntää luokkahuonekäytössä ihan ilmaiseksi. Ja melkein kaikilla koululla noi Otavan tunnukset onkin. Jos jollain ei jostain syystä ole, niin saa laittaa mulle viestiä, niin laitan tulemaan niitä. Ja niille, jotka striimin päässä kuuntelee, niin bit.ly/sahko-rakastaa, niin löytyy nämä materiaalit, mitä tässä äsken jaettiin kaikille. Eli bit.ly/sahko-rakastaa. Ja mä voisin aloittaa tämmöisestä tunnustuksesta. Eli varhaiskasvatus on mun lempiaihe, josta mä ehdottomasti tiedän vähiten yhtään mitään. Ja mä luulen, että se on suurin myös mysteeri ohjelmointiopetuksen ja tietenkäsittelytieteen opetuksen puolella. Siitä on varmaan vähiten tehty tutkimusta, että mitä ne asiat on ja mitä ne taidot, mitä niin kuin varhaislapsuuden puolella pitäisi olla. Ja musta sen takia te kaikki, jotka nyt istutte täällä työpajassa, voitte ajatella, että te olette vähän niin kuin pioneerityötä tekemässä. Se ei tarkoita sitä, että meillä ei olisi esimerkkejä siitä, mitä se voisi parhaimmillaan olla. Me ollaan täällä bondailtu jo useampaan otteeseen tänään tämmöisen Reggio Emilia-nimisen varhaiskasvatusfilosofian tai pedagogiikan ympärillä, joka tulee Italiasta ja joka ehkä tähän ajan kohtaan sopivasti niin syntyi vähän toisen maailmansodan jälkeen, jolloin he kunnallisesti tai huomasi siellä kylässä, erityisesti äidit, että niiden täytyy kehittää aivan uudenlainen tapa kasvattaa lapsia, aivan uudenlainen tapa järjestää koulutus kaiken fasismin ja natsismin jäljiltä. Ja sen sijaan, että ne olisi kirjoittanut projektimuistion tai jonkinlaisen strategiapaperin, niin Loris Malaguzzi, yksi näistä filosofian perustajista, kirjoitti runon lapsen sadasta kielestä. Ja hän vähän löyhästi sanottuna totesi, että lapsella on 100 kieltä ilmaista itseään, että on konttaamisen kieli ja laulamisen kieli ja veistämisen kieli ja piirtämisen kieli, mutta usein me aikuiset viedään lapselta 99 niistä kielistä ja sanotaan, että sulla on vain kirjoittamisen ja lukemisen kieli. Mutta onneksi lapset tunnistavat, että mielikuvitus ja tiede ja kuvittelu ja maailma, kuvittelu ja unelma, ne on asioita, jotka kuuluu yhteen, ei erikseen, ja sanoa, että ei, lapsella on 100 kieltä. Ja vähän tämän 100 kielen hengessä mä oon ajatellut, että tästä jostain se lähtee se varhaiskasvatuksen miettiminen tällä tietenkäsittelytieteen puolella. Ja mulla on yksi tämmöinen harjoitus, jossa mä pyydän opettajia, joiden kanssa mä oon tehnyt aikaisemmin töitä, niin miettii tällaisia erilaisia kieliä, niin kuin maalaaminen, sensorileikki, piirissä istuminen, tarinat, savi. Ja sitten miettii tietenkäsittelytieteen konsepteja. Ja nämä on aika herkullisia yhdistelmiä, mitä rupeaa tulemaan, kun yhdistetään vaikka tarrat ja algoritmit tai tietokoneen rauta ja valokuvaus. Ja ehkä mä toivon, että te käännätte vielä viimeiseksi 45 minuutiksi aivot vähän tähän narikkaan. Mulla on ihan askel askelalta eteneviä tehtäviäkin, mutta sen lisäksi mä toivon, että te pidätte jotenkin mielen auki, koska te olette niitä, jotka ymmärtää nimenomaan sitä, millaista on kasvaa ihmisenä. Mä ymmärrän, millaista on kasvaa tietokoneena, mutta te ymmärrätte, millaista on kasvaa ihmisenä, ja se olisi tosi tärkeää tuoda osaksi tätä keskustelua. Ja jos tolleen tosi löyhästi voidaan jakaa ohjelmointiharjoituksia tämmöiseen kolmeen kategoriaan, että on niitä sellaisia drilli-exercise tai harjoituksia, joissa vaan toistetaan jotain ennakkoon annettua tehtävää. Ja sitten toisessa ääripäässä on sellaiset hyvin konstruktiiviset, avoimet, löyhät tehtävät. Ja sitten siinä välissä on jotain sellaista, missä on olemassa olevaa materiaalia, jota vähän voi muokata ja jossa vähän niin kuin ohjataan sitä löytämisen iloa lapselle. Niin mun, ja tämä on henkilökohtainen preferenssi, mutta minusta tuntuu, että erityisesti varhaislapsuuden puolella tuo konstruktiivinen asenne on se, millä kannattaa mennä eteenpäin. Joten aika monet niistä harjoituksista, joita mä tänään näytän, joita mä oon poiminut, jotka minusta erityisesti sopisi sinne varhaiskasvatuksen puolelle, on nimenomaan aika avoimia, jotka kannustaa enemmän lapsia keskustelemaan ja juttelemaan ja piirtämään ja kuvittelemaan, kuin että yritettäisiin tosi tiukasti määritellä tai opetella jotain yhtä asiaa. Ja vähän niin kuin tuossa aamun hengessä, niin erityisesti varhaislapsuudessa mä luulen, että ne muistot ja pelottomuus ja ihmettelyn taito on ne tärkeät asiat. Joten aika monet niistä harjoituksista, mitä tänään näytän, niin liittyy siihen, että
että tehdään yhdessä ja koetaan yhdessä jotain. Ja mulla on tässä muutama näitä suomenkielisiä videoita, mitä mä ajattelin, että mä voisin näyttää teille lyhyesti, jotka liittyy noihin harjoituksiin, joita te olette tehneet tai joita te tuutte tekemään nyt tässä seuraavaksi. Ja ehkä vielä yksi esimerkki sieltä, että leikkipuistoa suunniteltaessa, niin mä katsoin aika paljon sitä Helsingin varhaiskasvatussuunnitelmaa ja minkälaisia asioita tai teemoja sinne oli nostettu. Ja varhaiskasvatussuunnitelmaan kuuluu tämmöisiä oppimisen alueita ja sitten laaja-alaisen oppimisen teemoja, niin sitten keksin sinne ihan muina pedagogeina alle, että miten ne voisi liittyä tuohon tietokonepuistoon. Ja siellä on tällaisia teemoja kuin vaikka tutkin ja toimin ympäristössä, niin etsitään ympäristöstä suuria ja pieniä asioita, laitetaan ne järjestykseen. Kasvan, kehityn ja liikun, temppuillaan tasapainolaudalla opettajan antamien ehtolausekkeiden mukaisesti. Minä ja meidän yhteisömme keskustellaan, millaisissa ammateissa tietokoneita käytetään. Eli ei oikeastaan tämän monimutkaisempia asioita vielä varhaiskasvatuksen puolella. Ja ehkä tämä antaa myös uskoa siihen, että kaikki se, mitä te olette oppineet tänä päivänä, niin on sellaista, mikä voi mennä suoraan käytäntöön. Mutta aika monet noista harjoituksista, joita mä olen tänään teille valinnut, niin ne on leikkaa, liimaa tai kuvittele harjoituksia. Niin jos haluaa vielä ekstra pinnistää aivoja, niin voisi miettiä, että löytyisikö sinne joku semmoinen kehollinen ulottuvuus. Ja sen takia mä jätän sitten tuossa myöhemmin tämän slaidin esille, jossa näkyy vähän noita erilaisia piilossa olemisen ja tasapainoilun ja muun teemoja, jos niistä saakin ideoita, että miten näitä samoja harjoituksia voisikin sitten tuoda sinne kehollisemman oppimisen puolelle, koska se on kuitenkin aika iso osa pienten ihmisten kasvamista. Mutta tosiaan, vielä ennen kuin mennään harjoituksiin ja videoihin, niin mä halusin tämmöisen käsitteen näyttää teille nopeasti. Tämä on niin iso aihe, että tätä ei 45 minuutissa millään käydä läpi, mutta computational thinking on teeman nimi. Se suomeksi vähän vaihdellen käännetään algoritminen ajattelu, ohjelmoinnillinen ajattelu, ohjelmallinen ajattelu. Mutta löyhästi sanottuna se tarkoittaa niitä ajattelun taitoja ja käytäntöjä, joita ohjelmoja tarvitsee ennen kuin se edes kirjoittaa riviäkään koodia. Eli sellaisia taitoja kuin vaikka se, että miten otetaan ongelma ja puretaan se ongelma osiin niin, että sille tietokoneelle voi sitten jossain vaiheessa kirjoittaa sen koodin. Miten automatisoidaan ongelmia, miten ajatellaan algoritmisesti, miten yleistetään joku ongelma ja tunnistetaan sieltä, mikä on yksittäinen asia ja mikä on joku sellainen asia, joka on yleinen. Ja sitten siinä on myös tämmöisiä käytäntöjä, niin kuin luovuutta, yhdessä tekemistä, virheensietokykyä, kärsivällisyyttä. Ja ne teistä, jotka nyt katsoo silleen, että hei, me tehdään noita kaikkia jo, niin teettekin. Minusta tämä on yksi varhaiskasvatuksen isoimpia asioita, on se, että itse asiassa aika vähän tulee mitään täysin uutta. Enemmän se itse asiassa tapahtuu se oppiminen siellä opettajan pään sisässä tai varhaiskasvattajan pään sisässä. Ja se yhteys siihen, että vaikka silloin, kun lapsille opetetaan järjestään vaikka jotain suuruusjärjestykseen asioita, niin siinä samassa yhteydessä voikin puhua siitä, että myös tietokoneet järjestää asioita, mutta tietokoneet järjestää valtavan paljon isompia määriä dataa ja tietoa, mutta ne silti tarvii ohjeet siihen ja ne silti pitää järjestää jonkun ominaisuuden mukaan. Ja puhutaan tänään siitä, että minkälaisten ominaisuuksien mukaan asioita voi järjestää, joka on asia, jota varhaiskasvatuksessa kuitenkin harjoitellaan. Ja sitten vielä pieni tarina, osa teistä on kuullutkin tämän jo tänään, mutta minusta tämä kuvastaa vähän sitä, että millaista se varhaiskasvatuksen ohjelmointiopetus voisi olla. Tässä on pieni tyttö nimeltä Ruby, Ruby on 6-vuotias, Tomera pieni tyttö, ja kun Rubylle sanotaan, että pue vaatteet päälle, niin Ruby pukee vaatteet päälle, mutta jättää pyjamat alle, koska isä ei erikseen sanonut, että pyjamat pitää ensin pukea pois. Ja sitten kun Rubylle sanoo, että siivoa huoneesi, se on täysi läävä, laita lelut paikalleen, niin Ruby laittaa kyllä lelut paikalleen. Se laittaa barbit ja pehmoeläimet ja leegot järjestykseen nätisti, mutta jättää kynät ja paperit lattialle, koska eihän kynät ja paperit oikeasti ole mitään leluja. Ja tämä on
tarina, joka on aiheuttanut harmaita hiuksia monissa varhaiskasvattajissa, koska näitä lapsia löytyy paljon, mutta esimerkki siitä, että miten tietokoneelle pitää antaa tarkkoja ohjeita oikeassa järjestyksessä, pitää olla tarkka asioiden nimeämisen kanssa, ja silloin kun ratkaistaan uutta isoa ongelmaa, niin se täytyy ensin purkaa pienempiin osiin. Ja ehkä tähän liittyen toi ensimmäinen video, joka liittyy teidän harjoitukseen, jossa pyydetään miettiin, että mä näytän tämmöinen, mikä on järjestys. Miettiin sitä, että ne teistä, jotka olivat tuossa aikaisemmassa työpajassa, jossa opeteltiin hampaidenpesualgoritmia, niin mitä tapahtuu ensin, mitä tapahtuu sitten, mitä tapahtuu sen jälkeen, mitä tapahtuu lopulta. Katsotaan tähän liittyvä video ja sitten voisitte ideoida muutamia sellaisia jokapäiväisiä asioita, joita lapsen elämässä tapahtuu, joita voisi sitten lähteä purkamaan osiin. Mutta ensin pieni video. Ja nämä on nyt suomen kielellä, mä vihdoinkin löysin. Kun ratkaisemme ohjelmointiongelmia, aloitamme hajottamalla ne pienemmiksi ongelmiksi. Tätä kutsutaan osiin purkamiseksi. Purat ongelmia osiin koko ajan. Joidenkin asioiden on tapahduttava oikeassa järjestyksessä, jotta ne toimivat. Millaisiin vaiheisiin jakaisit hampaiden harjaamisen? Millaiselta näyttäisi sängyn sijaaminen? Kurpitsapiirakan tekeminen saattaisi näyttää tältä. Keksi muita tehtäviä, joita purkaa osiin. Ohjelmoijat purkavat ongelmia osiin ihan samalla tavalla. Ohjelmaa kirjoittaessa ne hajottavat koodin usein pieniksi ongelmiksi. Mutta minkälaisia muita taitoja tarvitsemme, jotta osaamme erotella ongelman osiin? Eli tehtävä. Ensimmäinen tehtävä. Miettiä arkipäiväisiä asioita, joita teidän varhaiskasvatuksessa voitaisiin lähteä purkamaan osiin tuonne sinisiin palluroihin. Ja mä tiedän, että täällä on monta sellaista, jotka ajattelee, että en mä nyt raaski tähän kirjoittaa mitään. Please kirjoittakaa, te saatte nämä kaikki materiaalit. Se on tosi tärkeää samalla tavalla kuin lapsille, että se muisti tulee sormenpäiden kautta, niin hyödyntää sitä paperia ja materiaalia, mikä on täällä. Tiedän, että se kiusaus pistää taskuun ja tallentaa, niin on iso, mutta lupaan, että teille jää paremmin mieleen, jos myös teette mukana. Miettikää sitä ja sitten lisää ekstraa, jos keksii jotain tuon harjoituksen ympärille, missä tosiaan pääsee liikkumaan lapset mukana, että se ei ole pelkästään piirtämistä tai kirjoittamista. Käytetään tähän ehkä semmoinen 5 minuuttia aikaa suurin piirtein. No katsotaan sitten toista esimerkkiä, minkä mä poimin teille. Tämä on liittyy vähän siihen, miten tietokoneet näkyy lasten elämässä ja kuka tietokoneita käyttää ja mihin niitä käytetään. Tietokoneet ovat kaikkialla ympärillämme. Ne auttavat meitä päivittäisissä tehtävissä. Lapset käyttävät tietokoneita esimerkiksi viihteeseen, tiedon etsimiseen ja yhteydenpitoon toisiinsa. Aikuiset taas käyttävät tietokoneita monin eri tavoin, kaupoissa, tehtaissa, sairaaloissa ja kouluissa. Tässä harjoituksessa pohdimme, millaisia tietokoneita eri ammateissa käytetään. Tarvitsisiko poliisi potilastietotablettia? Entä myyjä murtohälytintä? Leikkaa irti tietokoneet ja laita ne oikean henkilön kohdalle. Kun olet valmis, mieti vielä yksi uusi ammatti ja millaista tietokonetta siinä tarvitsee. Millaisia tietokoneita maanviljelijä, lentoemäntä tai eläintenhoitaja käyttää? Nyt on sinun vuorosi. Seuraavan kerran, kun näet aikuisen työskentelevän tietokoneella, kysy, mitä oikein teet? Haastattele suosikkiaikuistasi tai perheenjäseniäsi oppiaksesi, miten tietokoneita käytetään töissä tai eri ammateissa. Tämän harjoituksen historia oli tosiaan siinä, että musta usein kun puhutaan varhaiskasvatuksessa tietokoneista, niin sanotaan, että tässä on näppäimistö ja tässä on ruutu. Mutta toi on ehkä tietoa, joka vanhenee aika nopeasti, kun taas sitten lapsia kiinnostaa kamalasti aikuisten maailma ja mitä siellä tapahtuu. Ja jotenkin meidän omakin kyky tunnistaa, että mitkä kaikki asiat meidän ympäristössä oikeastaan on tietokoneita ja minkälaisten tietokoneiden kanssa me itse joka päivä toimitaan, niin on aika
se ei ole aina helppoa huomata, että miten monenlaisiin tietokoneisiin me luotetaan. Joten tässä harjoituksessa tosiaan toi työkalupakki on muistaakseni suomenkielinen, mikä se oli? Työkalupakki, ja sitten siinä on semmoinen leikkaa liima. Ja mä tiedän taas, että ei millään huvittaisi rikkoa sitä paperia, mutta please, leikatkaa, tai sitten ainakin ottakaa siitä se, piirtäkää sinne se, minkälaisia tietokoneita vaikka opettaja käyttää työssään, tai joku muu ammatti, ja miettikää sitä kautta. Ja tämän harjoituksen tavoitteena on tosiaan osoittaa sitä, että minkä monenlaisia tietokoneita, ja ehkä myös minkälaisissa konteksteissa tietokoneita käytetään tänä päivänä. Ei ole ihan helppo myöskään harjoitus, joten tuossa on, mitä mä sanoisin, siellä on yksi sellainen kohta, joka aiheuttaa yleensä vähän kysymyksiä, että mihin se kuuluu, mutta sitten kun teillä on pakko valita, niin sitten se yleensä löytää oikea tietokone paikkaansa. Eli siinä mielessä ikäluokka on haastava, kun aikuisillekin se on välillä vaikea tehtävä. Siellä oli kysymys. Löytyy, joo. Materiaalit löytyy Otavan oppimisen palveluista. Joo, sieltä saa myös yhtä lailla otettua. Ja sama juttu kuin äsken, otetaan semmoinen 5 minuuttia, ja sitten otetaan ideoita, että minkälaisia, ei tarvitse ehkä käydä läpi oikeita vastauksia, mutta minkälaisia muita tietokoneita tulee mieleen, tai ehkä myös, että miten tätä harjoitusta voitaisiin laajentaa sille, että se olisi vain yksi pieni osa päivän tekemistä, mitä muuta tähän ympärille voisi keksiä päiväkodin tai varhaiskasvatuksen päivään. Hyvä. Otetaan sitten vielä viimeinen harjoitus, joka liittyy... Uskomattomia. Voit löytää maailmaa... Ottakas nyt. Itsestäsi tieto... Ei, toiseksi viimeinen. Eli joka liittyy siihen, että mitä tietokoneella sit oikeastaan tehdään. Ja tämä on haastava kysymys varsinkin varhaiskasvatuksen puolella, koska lapset tekee niin erilaisia asioita koneella riippuen siitä, millaisesta perheestä tulee ja millaiset säännöt perheessä on. Joten tähän ehkä kannattaa suhtautua sillä tavalla, että kaikki asiat ovat arvokkaita ja enemmän kertoo siitä, että mitä se lapsi itse huomaa tai minkä se haluaa tuoda esille. Mutta katsotaan tosiaan tuo pieni video. Tietokoneet ovat aika uskomattomia. Voit löytää internetistä melkein mitä tahansa, keskustella vastakkaisella puolella maailmaa olevien ystävien kanssa tai tehdä musiikkia, piirroksia, pelejä, tarinoita tai ohjelmoida sovelluksen. Keksitkö lisää asioita, joita tietokoneella voi tehdä? Piirrä kuva itsestäsi tietokoneen kanssa. Minkälaisia sovelluksia käytät? Piirrä ne. Minun lempisovellukseni on luultavasti herätyskello. Pidän myös videoiden katselusta ja sään tarkastamisesta. Ohjelmoijat ovat rakentaneet käyttämämme sovellukset. He ovat tunnistaneet ongelman ja luovat sovelluksia niiden ratkaisemiseksi. Etsi tietoa jostain kuuluisasta tietojenkäsittelytieteilijästä tai koodaajasta. Mitä hän keksi? Ja tässä harjoituksessa tosiaan ideana on, että lapset pääsee kertoon siitä, millaisia asioita ne tekee tietokoneella. Se on hämmästyttävää, miten tarkasti esimerkiksi lapset osaa piirtää Netflixin logon. Se on melkein järkyttävää, mutta, tai jonkun lempitietokonepelinsä levelin. Mutta myös yllättävän paljon varhaiskasvatusikäiset niin osaa kertoa tietokoneista ja ehkä antaa tilaa sille niiden tarinoille, niin niitä ei aina työnnetä syrjään ja myös ehkä sille uteliaisuudelle, koska ne näkee, että isommat lapset tekee kaikenlaista. Ja sitten toinen näkökulma on se, että joku tekee nämä kaikki asiat. Et maailmassa on ihmisiä, joiden tehtävä on koodata sovelluksia, joiden tehtävänä on tunnistaa, että ehkä me tarvitaan
ruoanjakelusovellusta, ehkä me ei tarvita ruoanjakelusovellusta, ja että nämä lapset itse voi olla rakentamassa sellaisia sovelluksia maailmaan. Käytetään muutama miettinootti siihen, niin saatte piirtää sinne joko itsenne käyttämässä jotain sovellusta, tai yrittää muistella, että miltä se teidän oma lempiasia tietokoneella tehdessä näyttikään. Ja sitten otetaan pieni keskustelu vielä. Ja sitten mennään vielä viimeinen harjoitus, ja sitten taitaa olla kohta päiväpulkassa tämän jälkeen. Mulla on semmoinen harjoitus, jossa lasten, nämä on kouluikäisiä suurin piirtein, niin pitää laskea, kuinka monen tietokoneen kanssa ne päivittää ja vuorovaikuttaa. Ja ensimmäisenä päivänä se tehdään niin, että niitä lapsia ei briefata sen enempää. Mutta sitten tokana päivänä mä sanon niin, että oletteko te miettineet, että bussikortin näyttäminen, siinä on tietokone mukana. Ja jos useimmissa kahvia lapset ei nyt juokkaan, mutta useimmissa jääkaapeissa on nykyisin jonkinlainen tietokone mukana. Ja sitten kun ne on vähän niin kuin salapoliiseja ympäristössä ja tarkkailee, että montaksi tietokone että sieltä löytyy, niin se siis luku on yleensä yli 100 päivässä, kun sitä rupeaa oikein ajattelemaan, että missä kaikessa. Tai siinä, että miten kaupungin liikennevalot, niin niitä kontrolloi tietokone, joka katsoo, että miten ne liikenne sujuu siellä ja näin poispäin. Ja ehkä tämä on just niitä asioita, että koska me ei tiedetä, miltä tämän seuraavan sukupolven tietokoneet tulee näyttää, me pystytään ehkä arvailemaan, että ne ei näytä samanlaisilta kuin meidän tietokoneet, niin kyky tunnistaa niitä tietokoneita arjessa ja ympärillä on tärkeä. No sitten vielä viimeinen, ja nyt jos ajatellaan, että tässä on aloitettu vähän niin kuin ohjelmoinnista, sitten on puhuttu siitä, että tietokoneella voi tehdä, minkälaiset ihmiset käyttää tietokoneita, mihin ammatteihin tietokoneita käytetään. Sitten on otettu uudestaan vielä näkökulma takaisin itseen, että minkälaisia tietokoneita minä käytän ja minkälaisia sovelluksia. Niin sitten, jos taas tällainen mun kuvitteellinen niin kuin 5 päivän teemaviikko vaikka päiväkodissa siitä, että mitä tietokoneet on, niin se päättyisi kyllä johonkin tällaiseen vähän ylevämpään ja maailmoja syleilevämpään teemaan kuin että mitä tietojen käsittelytieteilijät ajattelevat. Ja katsotaan vielä siitä pieni video. Näiden ideana oli siis, että ne olisivat olleet niin kännykän ihmisiä, jotka opiskelevat tietokoneisiin liittyviä asioita, kutsutaan tietojen käsittelytieteilijöiksi, ohjelmoijiksi ja koodareiksi. He ratkaisevat tietokoneeseen liittyviä ongelmia ja kehittävät erilaisia tapoja käyttää teknologiaa. Tietojen käsittelytieteilijöitä tarvitaan kaikkialla. Ohjelmoijat ajattelevat loogisesti, eli käsittelevät ongelmia askel askeleelta. He ovat myös uteliaita ja luovia. Piirrä tietojen käsittelytieteilijä. Miltä hän näyttää? Millaisia ongelmia hän ajattelee? Ajatteleeko koodari vain tietokoneen virheitä ja ruoan toimittamista? Vai muotinäytöksiä ja robotteja? Jotkut ohjelmoijat miettivät tapoja ratkaista matemaattisia ongelmia. Toiset taas ajattelevat ihmisten vuorovaikutusta tietokoneiden kanssa. Tietojen käsittelytieteilijät pohtivat kaikenlaisia ongelmia maailmassa. Ja kun maailmaan tulee monipuolisempia koodareita, heidän kiinnostuksen kohteensa vievät tietokoneita uusiin suuntiin. Teknologian tulevaisuuden kannalta tarvitaan ihmisiä, jotka osaavat yhdistää omia kiinnostuksen kohteitaan. Mitä tahansa ihmisen aivoista, oboon soittamiseen tai luontoon teknologian kanssa, alan ja koko maailman eteenpäin viemiseksi. Ja nyt mä en aio pakottaa teitä tekemään tätä viimeistä piirrosta, koska se jää teille kotitehtäväksi. Mutta ajatus siitä, että mä yritin hirveästi löytää sitä kuvaa. Mä oon saanut Singaporesta semmoiset pienet tytöt, jotka on piirtänyt itsensä näköisiä tietojen käsittelytieteilijöitä. Ja jotka ajattelee kukkia ja jotka ajattelee kauniita asioita. Ja musta jos me pystytään varhaiskasvatuksen puolella antaa lapsille sellainen tunne, että minä kuulun, minä olen osa tätä maailmaa, minun kiinnostuksen kohteeni merkitsevät, niin se on ehkä tärkein asia, mitä sen ikäiselle pystyy antamaan. Ja ne kaikki muut asiat kerkee kyllä sit varmasti peruskoulun ja jatko-opetuksen puolella miettimään.
Ja ihan viimeiseksi mä halusin vielä avata teille nopeasti tämän session otsikon, koska se tulee tällaisesta vähän filosofisemmasta pohdinnasta siitä, mitä teknologia oikeastaan on. Niin kuin sanottu, no, mä oon Mario-sukupolven, mä oon myös pelannut semmoista Civilization 4-peliä ihan hulluna pienenä, ja mä oon tajunnut jossain vaiheessa, että se vaikutti peruuttamattomasti siihen, miten mä näen teknologian. Civilization 4 on semmoinen peli, jossa rakennetaan siis sivilisaatio kivikaudesta aina avaruusteknologiaan asti, ja sitten siellä on semmoinen puu, johon kerätään noita erilaisia teknologioita. Ja kun mä oon koko pienen lapsuuteni katsonut, että maatalous on teknologiaa, feodalismi on teknologiaa, kalastaminen on teknologiaa, ja sitten kun pystyi vihdoinkin avaamaan tietokoneet teknologiana, niin se oli hieno hetki, mutta ei olisi ollut sen ihmeellisempi kuin mikä tahansa näistä muista. Ja sitten toisaalta tuo teknologiasana, se tulee kreikan kielestä, ja se tarkoittaa ongelmanratkaisun työkaluja, niitä tekniikkoja, taitoja ja kompetensseja, mitä me niiden työkalujen mukana tuodaan siihen ongelmanratkaisutilanteeseen. Eli ihminen ja kone yhdessä muodostaa teknologian kreikkalaisten mielestä. Niiden mielestä maatalous oli teknologiaa ja demokratia oli teknologiaa. Ja sitten mennään vielä vähän syvemmälle tähän maailmaan. Nimittäin tämmöinen espanjalainen filosofi José Ortega y Gasset niin on sanonut, että teknologia on ylijäämää. Se on sitä, mitä jää yli siitä, että meidän ei tarvitse pelkästään elää tässä hetkessä. Eläimet on ei-teknisiä, mutta ihminen on tekninen, koska se pystyy ajattelemaan tulevaisuuteen. Ja jos mä ymmärrän tämän Ortega y Gassetin ajatuksen oikein, niin se liittyy jotenkin tarinankerrontaan ja siihen, että me pystytään just ajattelemaan, meillä on mielikuvitusta ja me osataan ajatella, että miten asioita voisi tehdä paremmin. Ja jos otetaan nämä kaksi ajatusta, kreikkalaiset, että teknologia on työkalua, teknologia on ongelmanratkaisun tapoja, ja Ortega y Gassetin ajatus siitä, että teknologia on tulevaisuuteen katsomista ja tarinankerrontaa, niin nämä jättää meille kuitenkin vähän sellaisen akateemisen maun. Mutta onneksi tässä kohtaa lapset on ihania, koska muutama vuosi sitten mä kysyin joukolta ala-asteikäisiä lapsia, että heitä määrittelemään, että mikä heidän mielestään on teknologiaa, kuka teknologiaa käyttää ja mihin sitä käytetään. Ja tämä oli kyllä jo 9-vuotias tyttö, joka sanoi, että teknologia on sähköä, joka rakastaa. Sitä käytetään leikkimiseen. Minä käytän sitä äidin kanssa keskustelemiseen, me käytämme WhatsApp-applikaatiota, ja sitten viimeisimpänä ja tärkeimpänä ihmiset käyttää teknologiaa. Ja minusta jollain tavalla tämä on se syy, miksi pienten lasten kanssa tekeminen on niin motivoivaa ja hienoa, koska ihan muutamalla sanalla ne pystyy uudelleen kääntämään sen, miten me nähdään teknologiaa. Sähköä, joka rakastaa, ja antaa meille uuden tavan ajatella sitä todellisuutta, jossa me eletään. Kiitos kaikille. Täällä on muutamia näitä ylimääräisiä materiaaleja noista aikaisemmista workshopeista. Ehdottomasti saa tulla hakemaan, jos on käyttöä niille. Mä laitan vielä hetkeksi noi domainit näkyville, niin saatte ladattua sieltä. Eli tuolta oppimisen palveluista löytyy nämä kaikki eri materiaalit ja videot suomen kielellä, ja Love Letters-sivustolta löytyy enkun kielellä. Ja mä tosiaan valitsin sieltä teille 4 sellaista harjoitusta, mitä mä ajattelin, että sopisi hyvin just varhaiskasvatuksen puolelle. Ja myös tuolla Otavan sivustolla on mun mielestä listattu myös vähän lisää niitä varhaiskasvatusideoita, että miten näitä teemoja voi lähteä viemään sitten sinne päiväkotiarkeen osaksi. Ja ehkä tärkeimpänä te olette kaikki pioneereja, koska ei me olla opetettu peruskoulun puolella kokonaisia ikäpolvia opiskelijan ohjelmointia systemaattisesti koskaan aikaisemmin, eikä me kyllä varmasti olla tehty sitä varhaiskasvatuksen puolella. Joten kaikki se työ, mitä te teette, on kyllä tosi, tosi arvokasta, ja se tieto, mitä te keräätte, on sellaista, että toivottavasti sitä voidaan hyödyntää sekä Suomessa että kansainvälisesti. Ja minusta on kyllä iso ilo, että tämä oli se tunti, jossa loppuivat materiaalit kesken, koska me mietittiin alun perin, että saadaankohan me tänne varhaiskasvattajia jollenkaan paikalle, niin ihanaa, että rohkaistutte paikalle ja rohkaistutte miettimään tästä näkökulmasta näitä asioita. Kiitos.